Niin, no minä voin ihan suhteellisen hyvin. Kiitos kysymästä. Mukavaa, että minunkin hyvinvoinnistani ollaan kiinnostuneita. Tosiasia nimittäin on, että tämä poliittinen ura on näkynyt aika lailla minun ihoni hyvinvoinnissa ja minulla on tullut huomattavan paljon juonteita, mikä näkyy varsin hyvin lehtikuvissa ja myös ikävällä tavalla television HD-kuvapiirrossa. Todellisuudessahan ilman tätä kaikkea olen aika kuumakissa. Lisäksi joudun päivästä toiseen vastaavaan ties mihin kysymyksiin toimittajien ja poliittisen opposition puolelta. Nyt jos teillä ei ole muuta kysyttävää, niin minulla on Hydra Show. Näkemiin.